Hei hei! Se on Richard Virkud, Nalle Viestäjällä näin. Joo, tuota, nyt tää olisi semmonen pohdiskelutauko tavallaan tässä näin, että asia, mikä rupes mietityttää, niin on tämä Case Rydman, eli Ville Rydman. Ja tuossa muutama päivä sitten niin Rydmanille annettiin tuki. Hallitus antoi tuen. Ja tota, jotkut sitten pettyivät siihen, että hallitus antoi ministerilleen tuen. Se nyt oli etukäteen tiedossa, että jos kaikki pysyy linjassa hallituksessa, niin eihän sitä Rydmania sieltä kukaan tiputa mihinkään. Mutta sen jälkeen tuli aika mielenkiintoisia juttuja pulpahti pinnalle. Mä näin tuossa Iltalehdessä sellaisen jutun, että tai se oli semmoinen otsikko, että julkkikset pettyivät tähän Rydman päätökseen. Siis mä ajattelin, että hetkinen, että ketäs julkkiksia tässä nyt sitten on, jotka tota, nyt sitten niin sanotusti pettyivät. No eihän siellä ollut kuin kaksi semmoista julkista vasemmisto-viherpillua, jotka tota siihen sitten olivat, tai ne oli niin kuin laitettu siihen juttuun. Ja sitten sillä verukkeella, kun niitä oli haastateltu, niin oli sitten tämä juttu tehty. Eli tämä jutuna teko, linja oli aika asenteellinen, niin sanotusti. Mutta siellä oli sitten tämä Maria Veitola. Ja sitten Maria Veitola oli laittanut siihen sitten tällaisen mä en tiedä, onko tämä ollut ennen jossain julkisuudessa. Tai se on jossain Instagramista, jossain sellaisessa ollut ilmeisesti, mutta sitten sitä ei ole otettu niin kuin varsinaisesti niin kuin vakavaksi todisteeksi millään tavalla. Mutta nyt kun tarkoitus oli niin kuin jossitella näillä asioilla, niin siinähän nyt siis, siinä oli nimi muutettu, se oli semmoinen, siinä luki muistaakseni Liisa, mutta se ilmeisesti tota, nimi on muutettu. Liisa kertoi sitten, tai puhutellaan häntä nyt Liisaksi. Liisa kertoi siinä, että tota, hän on ollut kokoomusnuorien jäsen. Ja sitten niillä kokoomusnuorilla oli ollut jonkinnäköiset pailut. Ja sitten häntä oli varoitettu siitä, että Rydmanin kanssa ei saa jäädä kaksin huoneeseen. Mutta sitten kuitenkin illan aikana oli näin päässyt käymään ja se ei ihan suoraan siinä sanonut, että Rydman olisi sitä niinku, sen raiskannut. Mutta kuitenkin se sanoi, että hänet raiskattiin siellä. Ja antoi ymmärtää, että se raiskaaja oli siis niin kuin Rydman. Mutta ei sanonut suoraan sitä siinä jutussa. Niin, koska Rydman olisi ilmeisesti sitten tehnyt siitä kunnianloukkaussyytteen, jos olisi sanonut suoraan. Eli se vaan niin kuin antoi ymmärtää sitten silleen, että ihmisten pitää itse laittaa niin kuin ne johtolangat yhteen. No joo, hyvä. Ja sitten sen jälkeen, kun näin on, että raiskaus oli tapahtunut, niin sitten kokoomuksen johto oli sitten käskyttänyt häntä, että pitää olla hiljaa. Että ei saa tehdä siitä
poliisijuttua, pitää olla hiljaa ja ettei niin kuin puolueen kunnia ja niin kuin näin niin säröydy. Niin, no, tämähän on niin sanotusti kykypuolue, mutta että minkä kyvyn puolue? Et onko se niin kuin rikoksien piilottelun kyvyn puolue sitten, että tehtaillaan rikoksia ja sitten niitä rikoksia piilotellaan? Mulle tuli heti tässä kohtaa, että jos tämä pitää paikkaansa, niin silloin se Rydman on syyllistynyt joo raiskaukseen, mutta sitten se puoluejohto on yksinkertaisesti sitten tällaisen rikoksen piilottamiseen ja uhrin painostamiseen syyllistynyt. Ja kyllä minusta se aika törkeä, kyllä se semmoinenkin on. Semmoinenkin on, että ihan pitäisi olla rikoslain nojalla tuomittavia sitten ne sen kokoomuksen johdonkin toiminta sitten tässä kohtaa. Joo, ja sitten mä niinku, kun siinä ei sanottu yhtään, että mikä vuosiluku oli kyseessä. Ilmeisesti kuitenkin ollaan Orpon kaudella. Ja tämä tekee tämän nyt mielenkiintoiseksi, kun lähdetään jossittelemaan tällä Orpo Rydman akselilla. Eli onko Orpo käskenyt tätä naista olemaan hiljaa? Eli onko Orpo syyllistynyt rikokseen tässä näin? Joo, ja sitten jos ajatellaan, että mihin se Rydman meni, no sehän pääsi sitten kokoomuksen kansanedustajaksi. Se oli siellä Marinin hallituksen aikana kokoomuksen kansanedustajana. Ja sitten siinä kävi sellainen homma, että nyt mä en ihan tarkkaan muista, että oliko se toi NATO-äänestys vai sitten tämä EU-pakettiäänestys. Mutta joka tapauksessa omassa kummassa niin Rydmani äänesti eri tavalla kuin kokoomuksen linja. Eli hän äänesti Orpon linjaa vastaan. Ja tämähän ei maistunut Orpolle. Joten Orpo päätti ilmeisesti sitten siinä kohtaa, että nyt tuosta Jannusta pitää hankkiutua eroon. Ja hän ajatteli näin, että kun hän tuon Helsingin Sanomien avulla kärventää tai tekee tämmöisen kohujutun, niin sitten hän saa siitä ainakin syyn heittää Rydmanin ulos kokoomuksesta. Ja näin toimitti ja Rydman lensi sitten kokoomuksesta pihalle. Mutta sitten kun poliisi tutki nämä asiat, niin sitten Rydman saikin synninpäästö ja ei hän ollutkaan mihinkään sitten syyllistynyt poliisin tutkimuksen mukaan. Ja sitten Rydman pääsi takaisin perussuomalaisten listalle. Hän pääsi sinne listalle ja sitä kautta sitten takaisin tuonne eduskuntaan. Ja sittenhän siinä kävi sillä lailla, että kun siellä sitten eduskunnassa väännettiin niitä lakeja sitten, että kuka saa mitäkin ja niin edespäin, niin Orpo ei tykännyt sit siitä, että kun perussuomalaiset laitti Junnilan sitten mikä se on, elinkeinoministeri, joo, niin,
niin Orpohan oli todennäköisesti sen takana siellä, että tota Junnila saatiin, että se mylly lähti käyntiin siellä, että saatiin Junnila tota, todennäköisesti näin on. Ja tota, joo, Junnila saatiin pois sitten, mutta sitten tässä kohtaa perussuomalaiset oli tajunneet sitten jo, että tämä mylly pyörii niin kauan, kun jos he antaa periksi, niin tämä mylly pyörii niin kauan, että kaikki saadaan pois sieltä ja että se hallitus saataisi kumoa. No okei. Siinä vaiheessa sitten jo Riikka Purraa haukuttiin rasistiksi. Ja tota, tässä kohtaa sitten mä luulen, että perussuomalaisetkin oli tota, kuulleet kaiken näköisiä juttuja tota, tästä Rydmanista, niin nepä laittikin sitten tämän Rydmanin siihen elinkeinoministeriksi. Ja tota, Rydmanhan on siis tällainen Orpon kryptoniitti. Eli kun tota, sitten laitettiin tämä janno siihen, niin ja sitten käytiin vähän niin kuin nykäisemästä silleen hihasta, että et, tota, et jollei tämä mylly lopu, niin Rydmanin rupeaa puhumaan. Ja Orpohan tiesi sitten sen, että jos Rydmanin rupeaa puhumaan, niin joo, Rydmani saattaa lentää pihalle, mutta niin lentää hän sen jälkeen hänenkin pihalle. Ja tota, kas sitten Orpo rupesikin liennyttämään sitä juttua, että nyt tota, otetaanpas ihan rauhassa, että tota, ei tässä, että hallituksen pitää saada tehdä töitä ja niin edespäin. Ja sitten niinku homma loppui siihen. Sitten ruvettiin hommiin. Ja tota, nyt se kryptoniitti toimi sitten toisen kerran sitten tänä vuonna. Että aina kun on Rydmanista puhe, niin Orpo on aina, että hyvä mies, hyvä mies. Ja tämähän siis oli vain jossittelua. Niin, jossittelua. Näin se ilmeisesti on sitten tämä juttu. No näitähän asioita voi aina pohtia ja näin, mutta lamppukin sammuu nytten kesken kaiken, niin eiköhän me jätetä tämä juttu tähän näin. Joo. Katsotaan mitä ensi videolla sitten. Joo, pidetään hauskaa kesää ja niin edespäin. Ja Alle mies sanoo, että terve!